Auttakaa vähän. Minkä takia sä oot noin hidas? Miten niin? Tämähän kulkee jopa 20. Mä taisin unohtaa laittaa mun moottoripyörän lukkoon. Niin mäkin, mutta tuskin kukaan haluaa traktoria varastaa. Tai autoa. Mitä ihmettä? Mä soitan poliisille. Haloo? Nyt kävi semmonen homma, että nuo eläimet varasti meidän kulkuneuvot. No en oikein usko. Ette sellaista tällä kertaa. Tulkaa kyytiin. Minkä takia varastit tän? Selliin siitä. Ja pysykää siellä. Eläimet varastivat moottoripyörän, auton ja traktorin. Ne saatiin kuitenkin viime tipassa kiinni ja he istuvat nyt vankilassa.